Hanu, runkosarja on takana ensimmäinen kolmannes ja joukkueen sijoitus on tällä hetkellä 12. Miten summaisit tätä kauden ensimmäistä pätkää? No tietysti vähän vaikea alkukausi takana, mutta suunta on kovasti ylöspäin ja sellainen tekemisen meininki on hyvä, että pystytään parantamaan. Mutta parantaa täytyy ja kaikki tietää sen, että sitä kohden ollaan menossa. No tässä on nyt viime viikon alla mainiot kotiesitykset, kärkijoukkoita Tappara ja Kärppiä vastaan, niin onko noista jäänyt tavallaan rohkaiseva fiilis, vaikka on tappiot tullutkin? Totta kai joo, pelillisesti. Aina täytyy katsoa sen tuloksen taakse ja katsoa, miten on pelattu. Ja sieltä täytyy nimenomaan ottaa niitä hyviä juttuja, missä ollaan oltu hyviä. Että ollaan puolustettu tiiviisti ja jämäkästi ja sitten pystytty myös jo luomaan hyökkäyspeliä. Ja sitä täytyy jatkaa. Kolmen pelin viikko alkaa huomenna Lappeenrannasta. Mitä ajatuksia kauden kolmannesta Saipa-kohtaamisesta? Innolla odotan tietysti taas, että pelit tulee ja huomenna päästään Lappeenrannassa vääntämään, että varmasti tiukkoja pelejä, niin kuin nämä kaikki on, että ei enää siitä eroa millään tavalla. Ja Saipa on vaarallinen vastustaja ja siellä täytyy pelata alusta lähtien hyvin, että ollaan voiton syrjässä kiinni. Kiitos. Kiitos.